Suomalainen musiikki on saanut kiihkeitä ja latinomaissa. Kiteeläinen Nightwish lähti tänään Etelä-Amerikkaan esittämään suomalaista heavy-metallimusiikkia. Muhkeita kiertuetienestäjä ei ole luvassa, mutta markkinointipanoksen toivotaan muuttuvan levymyynniksi joskus tulevaisuudessa. Pohjois-Karjalasta tulee muutakin eksoottista kuin Karjalan piirakat. Kiteeläinen Nightwish-yhtye saavuttaa suosiota höystämällä heavy-metallia oopperamusiikilla. Omaperäinen suomalaissekoitus on nyt kutsuttu 3 viikon kiertueelle Etelä-Amerikkaan. Se on hyvä maastoa heavy-musiikille, metallimusiikille. Kai se on siinä niiden luonteessa. Mikä niiden luonteessa? En tiedä, varmaan se tulisuus ja temperamentti se just on. Goottihenkistä musiikkia esittävä yhtye on osallistunut Euroviisukarsintaan, kiikkunut Suomen listojen kärjessä ja myynyt hyvin Saksassa. Etelä-Amerikassa yhtyeen jäseniä odottaa jo kuumana käyvä ihailijajoukko. Kyllä sieltä on tullut avioehdotuksia ja kaiken näköistä. Siinä oli vaan 2 valokuvaa joku tyttö pistänyt ja sanonut, että ottaa lentokentällä. Otetaan vastaan kaikki, mitä tulee sellaisena kuin tulee. Kiteen kaupunki on antanut teille jotain, on antanut teille matkalaukun. Nyt mä haluan antaa teille ehkäisyainetta. Laittakaa tätä nenänpäin, kun esiinnytte siellä Etelä-Amerikassa. Oikein hyvää matkaa Nelosen uutisten puolesta. Wow,